antajaksi. Shane ottaa askeleen kohti hytin ovea poistuakseen niine hyvineen, kun kuulee Sublimin äänen. Rauhoitus, Sasha. Tämä oli testi ja sinä läpäisit sen. Alexander Shane istui kapinan jälkeen 8 vuotta vankilassa. Kapinassa oli mukana Starajevoin koko miehistö ja puolet upseereista. Kaikkien ura asevoimissa katkesi ja elämä siviilissä vaikeutui. Ohjusfregatin tapahtumat ja ennen kaikkea kapinan syy onnistuttiin pitämään aikamoisessa uutispimennossa. Yleinen käsitys muillakin kuin kirjailija Tom Clancyllä oli se, että kapinaiset olisivat aikoneet loikata länteen. Se sopi hyvin kylmän sodan aikaiseen ideologiaan, eikä myöskään Brezhnevillä ja hänen kumppaneillaan politbyrossa ollut mitään tällaista väärinkäsitystä vastaan. Näin kolumnissaan siis Hannu Reime. Ja nyt siitä suomen kielestä. Aristoteleen kantapäässä kysytään, millaisessa kielellisessä maisemassa Aleksis Kivi eli ja kirjoitti. Millaista hänen suomen kielensä oli? Pasi Heikkuran haastateltavana on SKS:n Aleksis Kivi-editioiden toimituskunnan jäsen, filosofian tohtori Ossi Kokko.